Joo. Monta säkeistöä? 1, 2, 3, 4. 4. Kahden jälkeen, toisen jälkeen tulee, Haitarasuu. joo, vahemänkä. Oi kura. Läksen minä Ouluun en kuitenkaan kouluun, vaan tyttöäni riailemaan. En löytänyt häntä, se tuntui ikävältä, kun sadekin katselimaan. Ja paha oli mieli, niin kuin kärpäs sieni, aloin muualle ajalamaan. Kun kokonaan kastuin mä tietäni, astuin tyttöni jäi unholaan. Mä käppäilin kelloon ja edelleen pelloon kävin pellosta tiepohjoiseen. Mutta sielläkin palkat oli jokseenkin kurjat ja niin matkaa vei Iisalmeen. Miehet paiskivat töitä, ei valamoinut öitä, kun voiton vei naisetkin vielä. Mukkani hiilin ja aatoksen siivin, mä kovasti näin unta siellä. Poriin mä ehtiin ja merelle soutiin ja maakannat tukki mun tien. Mä Yyteriin käänsin ihan itkua väänsin, kun liejuinen tie nosti tien. Jatkoin mä Vaasaan toki aina aivan turhaan, oli kauniita naisia niin. Pussailin heitä ja sitä en peitä, niiden kanssa nousin taivaisiin. Hai luovonkin löysin ja irronneen köysin, kylän koirat kävi mun koipenkiin. Tuli mieleeni Oulu, sen Pukkakkalan koulu, tiety lettiipäisen polvettiin. Heti kalastajaa pyysin, joka olihan mulla syykin, että veisi minut kotikaupunkiin. Sain vaivaa mä syyä, en kuitenkaan myyä, Oulu näkyy jo minun silmiin. Sain vaivaa mä syyä, en kuitenkaan myyä, Oulu näkyy